No niin, nyt olisi huudettavissa vähän käytetty Stiika Park 300. Kuten jo videolta näkyy, niin konehan näyttää olevan hyvässä kunnossa. Päällisin puoli ei ole ihmeempiä naarmuja. Ja tää on tosiaan meiltä ostettu vuonna 2023 ja ajettu suunnilleen noin puoli kessää. Ja takuutakin pitäisi olla noin vuosi vielä jäljellä, niin varmasti olisi tästä nyt hyvää peliä seuraavalle omistajalle. Katsotaanpas vielä tuonne, saanko minä yhdellä käydä katsottu, niin tuo quickflippi homma, niin katsotaan noita teriäkin kanssa. Niin. Täällähän kaksi terää ja vielä vähän ruohoa tuolla, mutta varmasti terien vaihdolla, jos haluaa parempaa jälkeä, niin terien vaihdolla päässä pitkälle. Ja tämähän on aito runko-ohjaus, niin tällä vermeellähän tulee niinku naapuruston paras jälki. Siinä on naapuri ihmeessä, kun tällä nurmikon leikkaa. Huippuvehe, ei kun huutamaan nyt. Pieni ajovideo vielä. Tuo terät on päällä. Leikataan vähän nurmikkoa tuossa. Hyvin näyttää pelittämään.